olen tekemässä pilakoputuksia. Olen tekemässä pilakoputuksia. Kuka siellä ovella on? Perkele poika, nyt sisään! Ei poika, mitä hätää. Mä annan sulle vaan mehua. Jutellaan ihan rauhassa. Otappa se huppuvilla pois päästä. Ollaan ruokapöydän äärellä. Tappa poika vähän mehua. Kuule poika, ei tommosia enää tehdä mulle. Eikä kenellekään muillekaan. Ei hätää, tää jäi viimeiseksi kertaa. Juoks vaan, juo vaan. Ei tuu enää tää häiriköimään teitä. Mä hoidin nää nyt loppuun. Ja oli viimeinen kerta. Ei mulle tulla ryttyilemään. Perhana!